Sunnuntai tulilla. Esittelyssä tällainen retkeilijän pehmyt säilyke. Oatmeals niminen uutuus ruokasarja. Chicken Rogan Jossia, eli kanaa intialaisessa curry riisikastikkeessa. Niin tässä poikkeaa tämä valmistustapa sillä lailla, että levyllä on nyt pakki puolillaan vettä ja kiehuu, vesi kiehuu. Ja nyt avaan tämän pussin tuosta yläreunasta ja laitan sen kelluskelemaan sinne kiehuvaan veteen. Lämmitys on sellainen. Muutama minuutti. En osaa sitä vielä sanoa. Mutta sitä on nyt kokeiltava. Nämä on aina ollut just tällaisia, että ne ei kuitenkaan suoraan sitten. Mut siellä on se valmiina se ruoka. Ohjeessa lukee, että voi syödä tästäkin ihan kylmän, jos ei pääse lämmittämään. Mutta nyt varsinainen idea on tämä, että se laitetaan tänne kiehuvaan veteen. Materiaali on jotain laminaattia. Sen ei pitäisi sulaa. Annetaanpa olla siinä ja liikutellaan kohta. Siihen tuli hiukan liikaa tuota vettä. Tuntuu ainakin, että on liian kiinteä, mutta se siitä pehmeni. Tuntuma on, ettei ainakaan ihan hetkessä ala lämpenemään.
maistellaan ensimmäisen kerran. Kyllä. Pikkasen on lämmin. Ja vahvat mausteet tuntuu olevan. Siitä voi ennustaa, että se on semmoinen 3 minuuttia. Toi lämmitysaika. Kolme minuuttia lähestyy. Kokeillaanpa nyt, minusta sen tuo. Ainakin pussi on säilynyt eheänä. Kiehuvan pakin pohjalla. Tosta siellä se sapuska on. Siinä on lihapala, maistetaanpa se. Joo. Kyllä se on nyt syöntikypsää. Semmonen reilu 3 minuuttia, 3-4 minuuttia kiehuvassa vedessä, niin tulee syötäväksi tällainen oatmealsi, pehmyt säilyke. Hinta on 4,90 retkeilykaupassa tuolle pussille.